Mitä alueita Suomi menetti Neuvostoliitolle? Millainen tilanne on 3 luovutetun alueen paikkakunnalla? 1 päätyi autioituneeksi maalaiskyläksi. 2 luonnon tehtaat tuhosivat ja 3 ehti elpyä ennen rajojen sulkeutumista. Suomi menetti Neuvostoliitolle pääosan Karjalasta Pariisin rauhassa vuonna 1947. Suomalaisille tunnetuimpia ovat Karjalan kannas ja Laatokan Karjala. Laatokan Karjala kuuluu nykyään Karjalan tasavallan alueeseen ja Karjalan kannas kuuluu Leningradin läänin alueeseen. Koko luovutettu Karjala tyhjentyi suomalaisista jatkosodan jälkeen. Kyseessä on maailmanlaajuisesti yksi suurimmista evakuoinneista, kun 43 000 suomalaisista pakeni Kanta-Suomeen. Evakuoinnin jälkeen Kannakselle muutti asukkaita eri puolilta Venäjää, mutta pääasiassa asukkaat olivat ukrainalaisia. Kun venäläiset valtasivat Saksala,